Hello! Moi! Varmasti ehkä Odotellaan. jos joku pilauttaa peukkua tai muuta sitten, kun kuulee, että, tai näkyy ja kuuluuko. Huikatkaa, että jos kuuluu. Joo, hei, sieltähän alkaa ihanasti liittyä jo. Porukka odotellaan hetken aikaa, niin me ollaan nyt ehkä muutama sekunti etuajassa tässä täällä jo valmiina. Niin odotellaan hetken aikaa, niin aloitellaan sitten kohta. Jee, saatiin peukku. Jes, kuuluu ja näkyy. Huikatkaa, jos on yhteyden kanssa tai jotain ongelmia, niin me sitten täällä muutellaan vähän asentoja ja äänenpainoja. Tervetuloa kaikille, jotka siellä nyt koko ajan kivasti porukkaa on tulossa. Mahtavaa. Vielä pari sekuntia odotellaan, niin on sitten kaikki halukkaat päässyt linjoille. No niin, mitä se kello on? Pykälässä. Ruvetaanko me aloittelemaan? Hei, ihan mahtavaa. Tervetuloa kaikille tänne meidän Papun live-lähetykseen. Me ollaan tai itse asiassa mun nimi on Satu. Mä olen Inga. Ja täällä on lisää naisia. Elina. Moi. Moi, mä Anita. Moikka moi. Ja me ollaan täällä itse asiassa meidän yhteistyökumppania jälleen myyjän tiloissa Mikon kadulla Mielan myymälässä. Ja meillä on yksi Mielan perustajista täällä meidän kanssa esittelemässä vaatteita. Ja mä ajattelin, että sä voisit muutaman sanan sanoa nyt tästä ihanasta myymälästä, tai 2 ihan myymälää teillä on. Kyllä. Kyllä. Hei moi kaikille, mun nimi on Inga ja mä oon tosiaan yksi Mielan yrittäjistä. Meillä on myymälät täällä Helsingissä ja Tampereella ja me myydään noin 100 eri Suomi-merkkiä yhteensä tosiaan 2 eri kaupungissa. Muun muassa ihanaa Papua, oli siis aivan super ihanaa saada Papu meille takaisin, sitä on asiakkaat toivonut ihan todella paljon. Niin olen yhtenä mallina ja olen 158 senttiä pitkä ja käytän yleensä SM-kokoa, niin ehkä sen perusteella voitte sitten vähän miettiä, että miltä ne näyttää sitten teidän päällä. Ja kuten live-lähetyksiin vähän kuuluu, niin meillä tuli tämmöisiä vähän viime hetken. Kyllä. Vartti ennen live-lähetyksen alkua pientä säätöä, eli meillä tuli tämmöinen sairastapaus ja meillä piti olla itse asiassa XL-malli täällä mukana, mutta nyt valitettavasti tuli kuuluu elämään ja tämmöisiä muutoksia sitten tulee, mutta nyt meitä on täällä naisia 4 kappaletta ja eiköhän me tästä kiva live-lähetys saada aikaan. Kyllä. Ja eri pituuksissa näkyy hyvin. Kyllä, se on just hyvä. näin. Ja sen verran mä voisin Papusta tässä nyt alkuun sanoa, eli meillähän on vähän tämmöinen muutosten kevät tässä käynnissä. Eli helmikuussa me julkaistiin meidän uusi logo ja myös uudistunut visuaalinen ilme. Ja nyt me ollaan uudistamassa meidän mallistoa tässä nyt mallistoja askel kerrallaan mennään sesonki kerralla eteenpäin ja joka sesonki tuodaan jotain kivoja uutuuksia meidän mallistoon. Ja meillä on hirveän tärkeää siellä meidän ihanat asiakkaat, meillä on valtavan iso ja ihana yhteisö. Ja me uudistetaan meidän mallistoja, me kuunnellaan meidän asiakkaita. Ja esimerkiksi ihan tämmöinen konkreettinen yksi lisäys tähän kevääseen, meiltä on hirveästi toivottu vähän kevyempiäkin materiaaleja. Niin ollaan kuultu teitä ja tuotu nyt tähän kevääseen myös vähän kevyempiä materiaaleja. Ja näin. Ja meillä on tosiaan meidän suunnittelutiimistä Elina täällä sitten kertomassa ihan konkreettisesti vähän materiaaleista ja näistä tuotteista sitten. Ja sitten tietysti tärkeitä asioita. Teillä on nyt sitten tämän liven tästä alkaen niin käytössä Live 15 koodi. Tarkoittaa sitä, että kaikista Papun verkkokaupan, eli papudesign.fi verkkokaupan sivulla olevista tuotteista, että saatte 15% lisäalennuksen siis kaikista, myös alennetuista tuotteista. Ja tämä alekoodi on voimassa nyt sitten äitien päivään eli sunnuntaihin saakka. Eli käykää ehdottomasti nyt sitten shoppailemassa. Tämän lisäksi meillä tämän live-lähetyksen lopussa arvotaan yksi tuote näistä kevään uutuuksista, vapaa-valintainen tuote ja nimenomaan kommentoijien kesken. Eli me toivotaan, että te vähän kommentoitte ja aktivoidutte sieltä ja lähetätte meille myös kysymyksiä tai kommentteja. Sydänkin riittää. Mutta hienoa, jos myös saadaan teiltä vähän kommentteja sitten ja toiveita myös. Mitä haluatte ehkä nähdä tai jotain tuotetta tai materiaalia, kerrotaan sitten vähän tarkemmin.
Mutta lähdetään liikenteeseen, koska vaatteethan tässä on pääosassa kuitenkin. Kyllä. Ja me näytetään tässä tuotteita, jotka meillä nyt on jonkun aikaa jo ollut mallistossa, jotka on ollut suosittuja tänä keväänä. Ja itse asiassa mulla tämä koko luukki on papua, mulla on tässä päällä. Ja sitten Elina, kerro materiaalit, jos minä unohdan jotain. Aivan ihana Puvilla elastaan tämmönen mekko. Mutta mä pidän tätä ehdottomasti takkina. Menee housujen kanssa. Mä oon tämmönen housuihminen, niin mä tykkään pitää tätä tämmöisenä rennompana mekkona tai tämmöisenä takkina, pitkänä takkina. Ja mulle hirveän tärkeää, ja meillä on itse asiassa papulle hirveän tärkeää tämmöinen niin tuotteissa rentous. Ja sitä rentouttahan tietysti tuotteeseen tulee taskuilla. Nämä on tämmöisiä vähän turva-asusteita niin sanotusti taskut, eli ihana tämmöinen pieni, mutta koetaan, että tärkeä lisä meidän tuotteissa. Tän alla mulla on luomupuuvilla teepaita. Tämä on itse asiassa meillä nyt juuri tulossa, eli ensi viikolla myyntiin. Aivan ihana tämmöinen kevyt materiaali, mutta pukeva kuitenkin. Menee monen eri yhdistelmän kanssa. Ja sitten, en tiedä näettekö nyt kuinka tarkasti mulla on meidän tämän kevään pohohousut jalassa. Eli mähän on siis, unohdin senkin sanoa, mä oon 175 senttiä pitkä, eli aika pitkä. Ja mullehan nämä meidän housut on lähtökohtaisesti tämmöisiä vähän niin kuin vajaamittaisia. Mutta mä tykkään esimerkiksi näistä pohohousuista, että nämä on aivan ihanat myös tämmöisenä vajaamittaisena ja menee monen kanssa ja myöskin niin kuin erityyppisten kenkien kanssa saa myös juhlavaksi. Ja mä oon tämmönen ikuinen täydellisten housujen metsästäjä, niin kyllä mä oikeastaan näistä papun housuista on löytänyt semmoisen täydellisen arjen pelastajan. Ja näistä housuista voisin vielä sen verran sanoa, että nämä on läpihyppyhousut, eli todella miellyttävä päällä. Eli täällä on tämä kiristyskuminauha täällä takana, eli todella miellyttävät pitää päällä. Ja mullahan ei saa nykyään oikein mikään enää kiristää eikä puristaa, ja nämä on todellakin, näillä voi mennä koko päivän töissä ja sitten vaikka asustamalla vähän koruilla, niin iltarientoihinkin, jos niin haluaa. Näin. Onko tullut mitä kysymyksiä, kommentteja? Tuunko mä esittelen nyt? Joo, no mutta sitten mitä? Ole hyvä. Yes. Mulla on päällä tää meidän crossneulepaita kirkkaan keltaisessa värissä. Tää on nyt tämmöisestä mohair baby alpakka langasta ja mä oon ite 168 senttiä pitkä ja SM, et mä tykkään yleensä vähän, että on oversize, mutta tästä mulla on nyt päällä XS koko. Ja alla ei oo mitään kuin vaaleat peiket, liivit ja mun mielestä vaikka tää vähän kuultaa läpi, mutta ei näy niinku ei näy liikaa, paitsi lappu näkyy siellä. Sillain niin tosi kiva. Ja toimii just kesälläkin, niin kuin, että aika, mulla on korkeavyötäröiset housut, mä oon itse asiassa papun wide leg housut. Ollut pitkään meidän mallistossa kans suosittu housumalli ollut, niin tässä on vähän korkeampi vyötärö. Ja toimii myös sillä, että täällä on teepaitakin alla, että vähän miten tykkää. Ja se ei kuluta niin paljon sitten tätä neuletta, eikä tarvii niin paljon pestä, jos pitää alustoppia. Kukas sieltä sitten? No niin. Hei, mä tulen takaisin. Kävin palvelemassa asiakkaan tässä välissä. Niin, mulla on päällä siis tää pouch-mekko, mikä on ollut siis ehdottomasti meillä täällä niinku myymälässä asiakkaiden lemppari. Niin tää on ihan älyttömän mukavaa materiaalia, tää on tämmönen joustava. Tässä on tosiaan tällaiset rypytykset täällä hihoissa. Ja sitten olen tosiaan 158 senttiä pitkä, niin minulla näyttää tämän mittaiselta. Ja tosiaan samaa materiaalia kuin mitä Satulla oli sitten se paitatakki. Niin tää on sama matsku. Ja löytyy taskut. Ja mulla on hei koko M päällä. Voisi ehkä hyvin olla myös S, mutta jotenkin tykkään, että sitten tää rypytys ja nämä hihat täältä niin tulee hyvin esille. Ja varsinkin jos nostaa niitä vielä tänne, niin sit saa vielä vähän tähän sellaista niin lisämuhkeutta. Ihanasti lisää. Ja siinä tulee myös vyö. Totta, tähän tulee hei vyö myös mukana, niin sitten jos kaipaa, että tulee sit vyötärö vielä tähän esille, niin sekin näyttää kyllä tosi kivalle. Jes. Tuleeko Satu seuraavaksi? No me voidaan sulla vaikka Elinan kanssa seuraavaksi. Eli sitten meillä on tässä esittelyvuorossa meidän luomupuuvilla neuleilla. Kyllä, white sleeve cardigan on tämä mun päällä. Muistatko sä, Elina, kuinka pitkä tämä on? Mä oon tosiaan edelleenkin 175 senttiä pitkä. Ja tää on mulle itse asiassa aika pitkä, mistä mä tykkään itse, että tää menee itse asiassa myös tämä
tarvittaessa vyön kanssa myös mekkona, mikä on tosi ihana. Mutta nyt edelleen mulla housujen kanssa tässä vähän niin kuin rennompana luukkina. Ja meillähän niin tärkeää papulla, meidäthän on tunnettu myös vastuullisista valinnoista ja vastuullisista materiaaleista, eli lähes kaikki tuotteet, mitä meidän mallistossa on, niin me pyritään aina etsimään vastuullisempia materiaaleja. Ja kaikki nämä tuotteet, mitä nyt ollaan esitelty, niin on orgaanista eli luomupuuvillaa. Ja mulla on neulepaita ja neuletakki löytyy myös toistepäin värityksillä, eli molemmat saa punaisena tai musta vaaleena. Ja tää on aika tämmönen rentomalli. Mä yleensä käytän ehkä M-kokoa, tästä mulla on nyt XSS. En tykkää niin tosi suurista, niin tästä otin sitten yhden pienemmän. Ja täällä on resorisaapuettua vähän nostettua rennommin tänne pussitukselle tai pidettyä suoraksi, jos tykkää vähän pidemmästä. Kyllä. Ja mulla on siis tämä koko asukokonaisuus, mä varmaan senkin on ottanut sanoa, niin M-koko. Kaikki mitä mulla tässä on päällä nyt on ja M-koko. Ja sitten meillä on Italla vielä yksi tähän tuotesarjaan. Minkä kohan mä laitoin tästä päälle, mutta tää taisi olla nyt se keskimmäinen, koska mä tykkään löysemmästi. Onko se nyt sitten ML-koko? Joo, eli tää on nyt se neuletunika. Ja tätähän voi käyttää ilman housuja tai housujen kanssa. Mulla on nyt täällä housut alla ja kans tosi mukava, rento päällä ja ei kutita, mitkään neulet meillä ei kutita. Et oli varmaan keltaisista neuleista kyse aiemmin. Niin. Hämmöinen. Ja tää on kans siis 100% luomupuuvillaa niin kuin oli aiemmatkin. Ja tää löytyy nyt vaan tästä musta jalkaväristä, et ei löydy sitä vaaleanpunaista sävyä. Sitten tulee keväistä kukkaa. Ja kollegepaita, tää on 95% luomupuuvillaa ja 5% elastaan. Ja tässä on Hanna-Riikka Heikkilän Blossom kuosi. Ja tää meillä löytyy nyt paitana ja hetken päästä tuolta tulee sitten Giant Split Mekko vielä lisäksi. Tästä mulla on S-koko. Tämä on 163 pitkä. Ja tämä on myös tosi rento mitoitus, että ehkä normaalisti M-kokoisena, niin se olisi sitten vielä semmoinen rennompi, jos käyttäisin normaalia kokoa. Resorit löytyy hihansuista ja täällä alariunasta. Ja sitten saadaan vielä mekko myös. Yes, mulla on tää Giant Split kollegemekko ja tää on nyt SK:ssa mulla täällä. Ja sehän on ikisuosikkimalli. No tää on ikisuosikkimalli joo, että tätä löytyy nyt, tää on nyt tässä kesämallistossa meillä tässä Blossom kuosissa, sit löytyy pinkki ja musta ja sitten on ollut aiemmin papula vaikka missä kuosissa ja värissä. Monen suosikki. Taskut on ehdoton hyvä lisä. Ja värit tuossa toistuu aivan ihanasti. Kyllä. Jos en keksi mitä laittaisin päälle, niin tää on ainakin helppo sujauttaa. Kyllä. No sitten mä taas täältä tulen. Nyt näyttää kyllä varmasti, en tiedä kuinka musta nyt hyvin siellä näkyy, mutta mulla on nyt näiden mun pohohousujen kaverina samaa materiaalia olema mekko. Ja mä puen sen itse näiden housujen kanssa. Ja mä koen, että tää on itse asiassa mulle myös semmonen ihana juhlatyyli, rento, mutta tähän esimerkiksi joku koru ja juhlavammat kengät, niin aivan ihana menee myös juhlavampana, mutta myös työkäytössä ehdottomasti siistinä. Eli huomaan, että kyllä tämmöisiä ihan yksinkertaisia perustuotteita arjen pelastajia pystyy asustamalla myös elävöittämään ja näillä tuotteilla pääsee myös sitten voi mennä sitten myös työn lisäksi myös niin kuin muihin tapahtumiin ja näin. Ja materiaaleista sen verran, että tämäkin on sitten orgaanista eli luomupuuvillaa, tämä koko asu, mikä mulla on päällä. Tästä itse asiassa tästä mekosta mulla on nyt S-koko päällä. Normaalisti mä käytän M-kokoa, mutta nyt meillä ei tästä itse asiassa ollut nyt kun tää SK on näyte, niin mä vetäisin tämän nyt tähän päälle. Mutta itse asiassa ihan hyvin näiden housujen kanssa menee. Ottaisin kyllä MK, jos pitäisin tätä esimerkiksi ihan mekkona, niin ottaisin tästä ehdottomasti itselleni MK siinä tapauksessa.
Mutta aivan ihana materiaali. Tämähän on siis kangasta, mutta tämä tuntuu kuin trikoolta. Ja nämä pohohousut on ollut meillä nyt todellakin niin kuin suositut, että on vielä kokoja jäljellä, mutta valitettavasti joitain kokoja siellä saattaa olla jo vähän loppu nytten. Mutta tämä on nyt semmoinen meillä huomattu heti, että on niin suosittu ja tykätty malli, että me tullaan tämä toistamaan tämä housumalli myös tulevissa mallistoissa. Hei, ja sitten muistakaa, että me arvotaan tämän live-lähetyksen jälkeen, tai tehdään arvonta, niin kommentoikaa jotain sinne. Eli kaikkien kommentoijien kesken me arvotaan nyt sitten yksi vapaa-valintainen tuote. Ja sitten muistakaa, jos sinne linjoille on tullut myös tässä matkan varrella ihmisiä, niin meillä on nyt käytössä, tai teillä on käytössä Live 15 alekoodi nyt äitienpäivään asti. Ja sillä koodilla saa alennusta niin täältä Mielasta kuin myös sitten meidän verkkokaupasta ja koskee myös jo alennettuja tuotteita, eli lisäale kaikesta on sitten voimassa sunnuntaihin äitienpäivään asti. Meillä on täällä naiset vaihtaa vaatteita vielä. Voin vastata parin kommenttiin. No niin. Kysymystä tästä keltaisesta mekkotakista. Tässä ei tule vyötä mukana ja tällä hetkellä meillä on vaan tässä keltaisessa sävyssä, mutta on toivottu. Katsotaan, jos saataisiin muitakin sävyjä tästä. Kyllä, ehdottomasti. Mutta eikö tätä mallia kuitenkin mallistossa, tätä mekkomallia ollut aikaisemminkin vastaan? Ei, tämä on. Se on ihan, no niin. Nyt on ensimmäistä kertaa. Okei, no sitten mä muistan väärin. Yes. Otetaanko sitten? Joo. Yes. Sitten meidän uutuustuotteet. Nämä on nyt meillä ennakkomyynnissä tuolla meidän verkkokaupassa. Toimitukset alkaa 21 viikolta sitten asiakkaille. Eli Juisi on kuosin nimi. Ja tää on viskoosikreppiä. Tää on nyt, meillä on niin paljon toivottu kevyempiä materiaaleja, niin tässä on nyt sitten laskeutuva kevyt ihana materiaali. Ja tää on se lyhyempi niistä Impressive Mekko. Tää tulee vyön kanssa, eli tätä voi käyttää joko vyöllä tai ilman vyötä. Ja nyt laitan tähän vyön kaveriksi. Ja mulla on tästä nyt S-koko päällä. Ja mä oon tosiaan 168 senttiä noin pitkä. Ja Tässä on kivat musta nää puhvihihat kanssa. puhvihihat ja taskut taas tuomassa vähän rentoutta. Käytetään. Joo, tää on safety, että saa kädet taskuun. Se on niin jännittävää. Tuleeks Inga sieltä sitten? Yes. Hei, tää on aivan älyttömän ihanaa, että tää tuntuu päällä niin hyvältä, koska siis voi kuvitella siis joku 30 astetta lämmintä ja tämä niin täydellistä. Ja tosiaan olen 158 senttiä pitkä, niin sitten minulla näyttää tältä. Näkyykö hyvin? Eli aika lailla tuohon niin nilkkaan on tää. Ja mulla oli mun mielestä S-koko, jos viittit vielä luntata. Joo, tämä on S. Oli. Joo, niin koko tuntuu aivan tosi hyvältä. Ja mä käytän yleensä semmoista niin kuin SM-kokoa vaatteissa. Niin, todella kiva. Joo. Ja tämä nimi oli Flow-mekko ja tässä oli nyt sitten lyhyet ja tämmöiset lennokkaat. Ja tämä kuulemma tulossa myös tänne Mielaan sitten vähän myöhemmin, niin sitten tervetuloa sovittelemaan. Joo. Ja tämäkin on Ja meillä. muuten täällä oli tää vyö. Niin jos kaipaa sit vielä tän vyötärön siihen sit vielä niinku korostukseksi, niin sitten voi laittaa vyö siihen vielä lisäksi. Noniin, anteeksi keskeytin. Ja tämä on myös nyt meillä ennakkomyynnissä ja tämä on ollut tosi suosittu, että ehkä yllättikin meidät, että meillä on muutamat koot jo myyty loppuun. Niinpä. Että kannattaa olla ripeä, jos tästä haaveilee. Kyllä, joo, niin ehkä sit siinä tapauksessa niin mieluummin suoraan Papun verkkokauppaan, kun jäädä odotteleen tätä, että saa sit varmasti oman. Yes. Ja sitten kun sä oot nyt siinä, niin mä tuun tähän samiksena. Mulla on edelleen nämä mun pohohousut täällä jalassa, mitä sitä hyvää vaihtamaan. Ja nyt tämän saman sarjan pusero. Elikkä niin täällä myös tämmönen ei niin leveä, mutta kuitenkin puffihiha, mikä on aivan ihana. Tykkään itse nostaa tonne vähän ylemmäs, että saa vähän sitä, jos haluaa, niin ilmettä muutettua myös sillä tavalla. Mutta aivan ihana. Menee jälleen mun mielestä myös töissä, mutta taas jälleen kerran myöskin tämmönen juhlakäyttöön sopiva tarvittaessa. Ja materiaali on kyllä aivan ihanan kevyt ja
Näin. Ihanaa, siellä mä luen nyt vähän täältä laadukkaita tuotteita. Ihanaa, kiitos. Se on meillä tavoite aina. Meillähän on vastuullisuuden lisäksi meidän ehdottomasti suunnittelun tärkeimpiä tämmöisiä niin kuin, ydinarvoja on se, että me tehdään laadukkaita tuotteita, pitkäkestäviä tuotteita ja myös tuotteita, joilla on sitten myös täällä niin kuin, kierrätyksessä sitten niin sanotussa second hand markkinassa hyvä jälleenmyyntiarvo. Ja Papun tuotteilla ehdottomasti on tunnetusti ja tutkitustikin niin on äärettömän hyvä jälleenmyyntiarvo second hand markkinassa. Ja siitä me ollaan kyllä todella ylpeitä ja sen eteen me tehdään ja meidän suunnittelutiimi tekee paljon töitä ja suunnitteluun ja tuotekehitykseen ja materiaalien kehitykseen käytetään paljon aikaa. Näin. Mitäs sitten? Se jäi sulla, niin mä vähän tässä viime hetken korjauksia nuin. Näyttääkö hyvälle? Näyttääkö uskaltaako tulla kameraan? No niin, täällä on toinen uutuus, mikä meillä on nyt ennakkomyynnissä, eli tämmönen rusettimekko. Tässä on materiaalina lyocell, jossa on mukana vähän soronaa, ja se sorona on myös tämmönen biopohjainen materiaali. Se tuo tähän tämmöisen struktuuripinnan. Sitten ollaan saatu siihen, että on näyttävä uusi kangaspinta myös. Ja tosiaan olalta löytyy rusetti, mikä on irrotettavissa. Sen voi sitoa vyötärölle tai päähän tai miten haluaa tai käyttää tätä mekkoa ilman. Muuten mekko on tämmönen ylhäältä tosi istuva, hihaton, sitten on A-linjainen helma ja taskut löytyy sipusaamasta. Ihana mekko kevään juhliin. Jotain kivan tuollainen päällä kyllä ja nätti tää struktuuripinta. Mulla on nyt tästä S koko, mä itse asiassa mietin, mulla ehkä saisi oikeastaan olla M, niin se olisi vähän löysempi, menee näinkin, mutta se ehkä tekkäisi vielä niinku. Se on löysemmästä, mä heitän tuolla vielä näyttömiä, että tietää, se oli vaan niinku valmistujaisiin, kun ne ovat sieltä tulossa. Päähän ja mekoksi. No mä tuun tähän Nitan viereen nyt. Nyt mä vaihdoin sen tässä housut. Mulla on nyt tämä sama materiaali, varmaan kerroittekin tästä vastuullisemmasta materiaalista, niin tosiaan edelleen toistan, olen 175 senttiä pitkä, niin nämä housut on tämmöiset vajaamittaiset, mutta aivan ihanat leveät housut. Ja tosiaan kun tässä on tämmöinen ihana struktuuripinta niin, ja kevyt materiaali päällä, niin aivan ihana. Ja jälleen korostan, menee arjessa töissä todella kauniina asuna, mutta myös asustamalla sitten juhlakäyttöön. Menee tähän päälle. Mä tykkään jostain syystä tunkea aina osan tuonne housuihin vähän, niin se tuo vähän semmoista ilmettä. Mutta jälleen asustamalla. Mutta aivan ihanat, nämä on tämmöiset ylileveät housut. Nämä menee tosi kauniisti täyspitkänä. Mutta että mulle nyt kun ei on vähän hankaluuksia välillä housuja löytää, niin menee myös tämmöisenä vajaamittaisena. Näin. Mitäs, onko sinne tullut kommentteja? Tyylikäs työasu myös jatkoille ehdottomasti. Ja mä oon itse semmonen, niin kun haluan arjen semmoisia monikäyttöisiä vaatteita itselleni, että mä toivon aina, että mulla on, tai haluan löytää semmoisia tuotteita, joilla mä voin mennä sitten myös edustamaan tarvittaessa ja sitten vähän rennompaan käyttöön, riippuen miten sen sitten asustaa. Ja ehkä näistä vielä mainita se, että nämä tosiaan tuli meille tänään ennakkomyyntiin, nämä mustakultuudet, ne on nyt -20% ja sitten kun katsotte liveä, niin livessä on nyt jaossa live -15 koodi, jolla saa vielä lisäale -15% kaikesta. Kyllä. Kannattaa hyödyntää, se on nyt äitienpäivään asti voimassa. Kyllä. Joo, ja näissä tuotteissa on nyt ennakko-ostoalennus. Tarkoittain tosiaan, että ne tulee nyt sitten meillä viikolla 21 myyntiin, mutta että nyt kun ostaa ennakkoon, niin saa alennuksen ja nyt saa sitten vielä tämän live 15 alennuksen siihen sitten päälle. Että nyt on hyviä alennuksia voimassa. Näin, rupeako meillä loppumaan vaatteet? Meillä rupeaa loppumaan vaatteet ja pian aikakin. Et nyt kannattaa vielä kommentoida. Me ollaan tosiaan ihan hetken päästä arvomassa myös vapaa-valintainen tuote, meidän
kesämallistossa kaikkien kommentoijien kesken, joten kannattaa vielä ehtiä kommentoida. Ja täällä oli kysytty, että mitkä housut, niin nämä oli improhousut. Anteeksi, mä unohdin sanoa, niin improhousut. Ja nämä on nyt ennakkomyynnissä tosiaan. Nämä on tänään laitettu meillä ennakkomyyntiin. Ja materiaali ihan pikkasen antaa myöden, mutta ei ole elastaania mukana, että ei sillä tavalla jousta. Ei, mutta siis tää on tosi miellyttävä päällä. Ja näähän on tämmöiset läpihyppyhousut taas, mitä mä arvostan. Eli kumppari vyötäröllä. Mutta vaikka nämä on tämmöiset kumpparivyötäröhousut, niin silti nämä on tosi siistit. Mut vaan on niin kuin arjen käytössä niin ihanan miellyttävät. Kuten sanoin, kun ei saa puristaa eikä kiristää. Mutta pitää olla tyylikkäät ja siistit. Näin. Onko sitten, nyt kannattaisi vielä kommentoida, niin nyt varmaan niitä sä alat pikkuhiljaa sieltä. Annetaanko vielä 2 minuuttia aikaa ja sitten on arvonta? Toivottiin vielä pörröneuletta. Mä vielä pieni hetki siirryn pois ja perään pörröneuleen päälle. Ja 2 minuuttia aikaa vielä kommentoida, niin sitten otetaan myös arvonta. Vielä ehtii myös kysyä. Löytyykö housuja muissa väreissä, eli varmaan noita improhousuja tarkoitettiin, niin ei ole tällä hetkellä. Mutta toki kuuntelemme, jos toiveita tulee paljonkin, niin on mahdollista, että tulevaisuudessa löytyy. Sieltä. Täältä uudelleen. Toivottavasti tämä oli se, mitä toivottiin. Mulla jäi silmälasetkin jokin matkan varrelle, mutta minäpä napaan ne tosta. Eli tässä tosiaan tämä mohair alpakkaneule. Ja tää on itse asiassa tosi miellyttävä, kun tänne ei välttämättä tarvitse laittaa alle mitään. Mulla on nyt rintaliivit täällä alla eikä mitään näy läpi. Eikä kutita. Eikä muuten kutita. Se on muuten todella tärkeää. Minä en pidä tuotteita, jotka kutittaa, niin tää ei kutita yhtään. Niin tosi ihana päällä. Ja taas jälleen kerran tyylikäs. Tyylikäs, mutta menee arkeen ja monikäyttöinen. Ja itse asiassa tämäkin on ollut tosi suosittu malli, mutta kokoja vielä jonkun verran sieltä löytyy, että kannattaa kiirehtiä, jos on kiinnostunut tästä neuleesta. Mitäs muita? Tuleeko vielä kommentteja? Vuosien suunnittelija kysyttiin, niin Hanna-Riikka Heikkilä. Joo, vuosisuunnittelija on Hanna-Riikka Heikkilä meillä tämän kevään ihanissa näissä kukkakuoseissa. Eikö suorittaa? Mä alan täältä. No niin, nyt odotellaan hetken, niin niitä suorittaa. Meitä on täällä 2 virallista valvojaa ja niitä suorittaa nyt tärkeän arvonnan. Millas-Villa. Joo, Millas-Villa on voittanut nyt, onneksi olkoon, on voittanut vapaa-valintaisen paputuotteen näistä uutuuksista. Ja eikös näin niitä, että jos laitat vaikka yksityisviestiä Instagramin kautta. Jep, laita meille viesti Instassa ja laita minkä tuotteet haluat, niin vaihdetaan siellä yhteystiedot, niin lähetämme sulle valitsemasi tuotteen ja tietysti missä koossa toivot sen, niin jatketaan siellä keskustelua. Paljon onnea! Onnea! Ja tosiaan Live 15 koodi on käytössä nyt sitten teillä kaikilla sunnuntaihin ja me tehdään tästä tallenne ja laitetaan sitten vielä tallenne näkyviin kaikille ja siellä myös on sitten koodi näkyvissä, jos se sattuu unohtumaan. Ihan mahtavaa. Tietysti olisi kiva kuulla, toivotteko meiltä livejä lisää vai oliko tämä nyt tässä. Mielellään teille tehtäisiin live-lähetyksiä tulevaisuudessakin, jos niin toivotaan. Ja hei, mä voisin sen verran vielä loppuun sanoa, mähän tein itse vuosi sitten kun aloitin niin tämmöisen puhelinhaastattelukierroksen ja mä oon sen jälkeen pitänyt yhteyttä ihan puhelimella asiakkaisiin ja mä mielelläni kuulen itse henkilökohtaisesti myös palautetta teiltä, mitä kehitysideoita me kaikki. Et meillä on hello@papudesign.com on sähköpostiosoite ja esimerkiksi niin voi laittaa meille kehitysideoita. Me oikeasti käydään kaikki läpi. Ja esimerkiksi nyt tämä meidän kevyempi viskosimateriaali on nyt tullut mallistoon, koska sitä on meiltä toivottu. Että kuullaan teitä ja käydään kaikki läpi, kun me mallistoja ja meidän toimintaa muutenkin kehitetään. Tämmöistä. Tämä oli vähän säätöä, mutta toivottavasti viihdyitte kuitenkin meidän seurassa. Ihan mahtavaa, ihanaa iltaa kaikille ja palataan sitten seuraavassa Papulivessä jossain vaiheessa. Moikka! Moi moi!